on hyvin monenlaisia asioita ajatellut tässä istuessani. Mutta kaikkein päällimmäisenä on tämä Raamattu tunnin aiheet ollut. Ja niistä minä haluaisin joitakin ajatuksia vielä esille tuoda, vaikka ne ajatukset tavallaan tulivat, mitä tuo Joensuun Väinö tuossa esille toi. No tämä on nyt vähän niin kuin sen alleviivausta, jos sallitaan. Sinä sanoit siellä sen yhden kohdan Raamatussa tämän, että niinpä onkin jo tullut monta väärää profeettaa ja he eksyttävät monta. Sehän on todellisuutta, ystävät, tänä päivänä ja ollut varmasti aina. Se oli jo 2000 vuotta sitten todellisuutta, että silloin tuli seurakuntaan susia lammasten vaatteissa. Ja kun ei ollut pohjaa oikein sitten tässä Raamatun tuntemuksella, eikä sillä opetuksella vielä semmoista syvällisyyttä, niin sitä lähdettiin sitten vähän niin kuin soitelle sotaan ja se meni niin kuin mönkään. Miten se jatkukaan sitten se Raamatun kohta, mutta joka vahvana pysyy loppuun saakka, niin se pelastuu. Että tässä on tämmöinen ihmeellinen toimon kipinä kuitenkin, ystävät, meillä, joka vahvana pysyy. Siellä sanotaan Raamatussa näin, että minkä takia siellä erehdyttiin. Siellä erehdyttiin sen takia, koska ei tunnettu kirjoituksia, eikä Jumalan voimaa. Nämä kaksi on semmoiset ihmeellinen yhdistelmä, että kun tuntee kirjoitukset ja Pyhä Henki vielä, niin kuin sinä esille toi Teppo, niin se kirkastaa sen. Ja se sana tulee niin kuin lihaksi minun elämään. Miten se sanotaankaan, Paavali sanoi siellä tämän oikein niin hienosti tämän yhden asian tässä näin, että sana ei vaikuttanut heissä, koska se ei uskossa sulautunut heihin. Ajatelkaa, ystävät, jos Pyhä Henki olisi oikein kirkastanut ja se olisi uskossa sulautunut, niin se olisi ollut semmoinen hetki, että he olisivat huutaneet halleluja pitkä aika. Ja minä ajattelin näin, että ystävät, tämä meidänkin vajaavainen halleluja huuto niin on varmaan vähän sitä samaa, että se ei tuo sana oikein uskossa sulaudu meidän lihaamme ja persoonaamme. No niin, se siitä. Minä en ole oikein ilmestyksiä nähdä juuri elämässäni kovinkaan monta. Mutta yhden ilmestyksen minä olen nähnyt ja sen minä olen muutenkin nähnyt, mutta yhden ilmestyksen muistan varmaan aina. Ja se oli heti silloin alkuaikoina, kun minä uskoon tulin. Ja minä voisin vaikka haluaisin oikein kysyä, että sanokapas minkälainen ilmestys se on, mutta eihän sitä nyt ihan niin lonkalta kukaan osaa sanoa. Mutta se ilmestys oli se, että minä olin ihan kertakaikkiaan hukkua siihen. Nimittäin se oli, kun Jumala näytti sen hirvittävän synnin, missä tämä maailma on. Se synnin paljouden. Se oli niin kerjäkaikkiaan järkyttävä, oikein semmoinen imevä, että minä olin ihan katastrofin tilassa melkein, että miten tästä selvitään. Että minä koin sen, että minäkin olen siinä mukana, kun kuulun tähän maailmaan. Sitten kun uskoon tulin, vai olinko minä jo silloin uskossa, taisinhan minä ollakin siinä, että kuitenkin se sitten pikkuhiljaa laantui ja eikä se minua sitten niin kovin paljon ole tuossa elämän vaiheessa sitten oikein vaivannut, vaikka minä olen sen kyllä tiedostanut hyvin väkevästi, että pahuus lisääntyy ja lisääntyy ja lisääntyy ja pimeys siinä samalla. Mutta viime aikoina tämä on pikkuhiljaa, niin kun se näkyy, on tullut lähemmäksi se, joka minä sen ilmestyksen näin. Ja niin kuin minä tuossa sanon, että minä alleviivaan kaiken sen, mitä sinä Seppotussa Raamatutunnissa toit esille. Se on siis todellisuutta tänä päivänä. Ja tässä pitäisi ystävät uskovien tehdä parannusta siitä, että he näkisivät tämän ja kokisivat, että näin on. Että meillä ei jonkunnäköinen hätä tulisi sieluista, ja vaikka ei sen laajemmalta, mutta omista kersoista ja omista omaisista. Kun minä olen ihan vakuuttunut, että
sinunkin omaisissasi on joku, joka ei ole uskossa vielä. Ja kuitenkin Jeesus on hänenkin puolestaan henkensä antanut, mennyt ristille kuolemaan, siirryttävän kuolemaan, että hänellä olisi elämä. Ja kuka se lähempänä on muuta kuin sinä itse sitä viemässä äänet? Minä en ole täydellisesti onnistunut vielä tässä, että mulla on neljä. Neljä on ja kyllä minä sanoin, että kaksi niistä on kyllä oikein elävästi uskossa. Mutta sitten kaksi minulle tuntuu, että ne huitelee vähän. Ne on nimittäin maalistunna, mutta sitten ystävät. Sitten on 11 lasten lasta ja kaksi lasten lasten lasta. Se on jo aika iso seurakunta. Ja kyllä minä jollakin lailla koen, että mullakin olisi velvollisuus suoraan semmoinen iso hyvä velvollisuus tuoda heille esille sitä, että mikä on pelin henki. Että mitä varten me täällä olemme, kuka meidät on luonut, kuka on meidät luonut ja kenenkä omaisuutta me todellisuudessa olemme. Monen meidän lapsemme ja lasten lapsemme Raamatun tuntemus on sitä luokkaa, että se on ihan, että sitä ei ole juuri ollenkaan. Ja jos ei sellaista tuntemusta ole, niin mitä se tuo Pyhä Henki oikeastaan pystyy sitten kirkastamaan? Kun siellä Jeesus sanoi siellä ylimmäispapillisessa rukouksessa tällä tavalla, että kun minä menen pois, minä lähetän teille puolustajan, totuuden hengen. Ja hän kirkastaa teille kaiken sen, mitä minä olen puhunut. Kaiken sen. No, minkä verran sinä olet puhunut ja minkä verran minä olen puhunut. Tai kuulkaa ystävät, koen hyvin suurta syyllisyyttä, että minulla olisi ollut mahdollisuus. Kaikki mahdollisuudet tuolla, vaikka minä olen nähnytkin sen, että ne ajattelee, että voiko se pitää suunsa kiinni. Mutta tässä tulee sitten se ystävät ajatella näin, että minä olen kylväjä. Minä olen kylväjä. Ja se kerso on semmoinen maalaatu. Se voi olla kalliota. Se voi olla ojaa, se voi olla oudakin pelto, mutta se voi olla esimerkiksi hyvä maa. Ja kun on tapahtunut sellaistakin näin, että niin se kylväjä sitten kylvi kaikkiin paikkoihin näitä jyviä, ei se niitä niin erotellut. Meillä pyrkii olemaan semmoinen kanta, että me haluaisimme vaan kylvää sinne hyvää maa. Jonnekin on joku muukin jo moni kylvänyt ja siellä on versoa tullut. Ja ei se kastelua kaipaa, kun Jumala on sanonut, että hän antaa kastelun. Jumala kastelee ja samalla antaa kasvun. Mutta niin silläkin, kun se sinne kalliolle putoaa, niin siinähän se kylvän vertauksessa tulee se esille, että se kuivi se jyvä sinne. Mutta kyllä minä tiedän tapauksia, että se on myöskin noussut oralle ja jopa kasvanut. Me tiedämme sellaisia suuria atesteja. Minä kerran puhuin siitä tuolla muistaakseni, se oli tuolla Riistonvedellä siinä kun nämä jotka tuomittiin kuolemaan tässä Natsi-Saksan näissä päällikötehtävistä, kun he olivat niitä niin paljon tapponeet, niitä toistakymmentä kaveria nimettiin siinä oikein. Ja ajatelkaa 10 ihmistä, kun heille puhuttiin Jumalasta sitten siinä, kun he olivat odottelemassa sitä, niin oli pehminyt niin paljon, että he ottivat Jeesuksen vastaan. Ja kun olivat uskossa. He olivat, jos mikä oli, niin se oli kallio. Mutta se kylvetty jyvä kantoi tulosta myöskin siellä kalliolla. Että ystävät, me kun kylvämme myös. Ei olla niin kovin kärkeitä valitsemaan sitä maaperää.
teille ja aitovierille meidät on lähetetään, koska meitä ei kirkkoihin ja muihin vastaaviin paikkoihin oteta todistamaan. Mutta kenttä on vapaa. Siellä meitä tarvitaan. Siellä tarvitaan tuota sanaa. No, jotakin vielä piti sanoa, mutta niin, no, ainakin tämä näin, että jos me yritämme olla uskollisia ystävät tässä tehtävässä, niin kuin Jumala toivoo ja mekin toinen toisistamme varmasti toivomme, että me jaksaisimme loppuun saakka. Emme haksahtaisi näihin kaikkiin eksytyksiin. Sä sanoit hyvin tuosta löpuajan herätyksestä. Minä olen sitä pitänyt, että se on hurlum hei herätys. Sillä periaatteella, koska se ei tarvitse, siinä ei ole syntiä ollenkaan. Ei siellä tarvitse tehdä tuota parannusta mistään. Kun ei ole syntiä. Ei sinun tarvitse. Niin se Jeesuskin on sitten semmoinen hyvä kaveri. Ei se sen ihmisempi ole. Ei kaikille edes ole sitäkään. Mutta ne, jotka Jeesus on pelastanut synnin pauloista, sitä hirvittävästä pimeydestä, sillä Jeesus merkitsee. Se on kaikkea, mitä minä tarvitsen. Ja mitä sinä tarvitset. Hän on vastaus kaikkiin sinun kysymyksiisi. Ja ennen kaikkea, ystävä, hän on juuri se, joka viimeisenä seisoi multin päällä ja vie meidät kerran kirkkauteen. Ei se kukaan muu vie. Niin kun me tällä tiellä haluamme loppuun saakka pysyä, niin kuin tuossa nyt siinä Raamatun kohdassa on, että se pelastuu, joka pysyy loppuun asti lujana. Niin tässä tuli jo esille tässä Raamatun tunnissa, ja me jokainen tiedämme, jos me uskomme nyt pikkusenkaan sitä, mikä maailmassa tapahtuu, näitäkin näitä, jotka puhuvat niin paljon rauhasta, nämä ahlamilaiset, islamilaiset. Minä eilen illalla nimittäin kuuntelin tuosta radioteistä semmoista asiaa, että siinä oli hetkinen, oliko se illalla vai oliko se tänä aamuna. Siinä oli tuolta Afganistanista kaveri, joka oli siellä ollut pappina, mutta joutuna poistamaan sen takia, koska hänen henkensä oli vaarassa. Siellä on nimittäin niin kertakaikkiaan semmoista ärsyntynyttä islamilaista muhammedilaista porukkaa, että se ei siis suoda ollenkaan siedä tämmöistä kristinuskoa. Ajatelkaa nyt kahdenlaista ihmisporukkaa siinä esille. Hän toi esille se, jotka kieltävät kaiken kristinuskon ja kaiken muunkin. Ja ovat myöskin jo tavallaan eronneet muslimeista. Niin maallinen tuomioistuin siellä istuu ja päättää asioista, niin heitä ei tuomita kuolemaan. He saavat jatkaa elämää. Mutta joka tunnustautuu kristityksi, niin hän saa semmoisen, niin kuin Lutherkin sai sen aneen, jonka Lutherinkin voi sitten tappaa ihan jokainen, joka vaan tapasi hänet eikä saanut siitä minkäänlaista rangaistusta. Niin oliko se ane vai mikä se oli nimeltään se kuolemantuomio? Kirkonkirous vai? No niin, millä se nimellä se. No olkoon se mikä hyvä se, mutta semmoinen juuri, että hänet sai tappaa. Ja nyt nämä, siellä Afganistanissa nämä, jotka on todettu kristityksi, niin ihan jokainen saa tappaa heidät, ottaa hengiltä. Ja hän ei joudu siitä vastuuseen. Lainsuojaton. Täysin lainsuojaton. Ja ystävät, me olemme menossa tämän suuren petovallan aikakautena juuri tähän. Juuri tällaiseen. Ja jos me pitkän elämän tässä nyt ei hirveän pitkään varmaan tarvitse, minä ainakin toivon sen, että Jeesus tulee omiensa noutamaan, niin monet meistä joutuvat todistamaan uskollaan, mutta se on, ystävät, silloin, että silloin on lähtö lähellä, ja se on lähellä tämä juuri, että me pääsemme kirkkauteen. Meidän täytyy nähdä nämä arvoasetelmat, että mitä sinulla ja minulla, jos me olemme vahvoja loppuun saakka,
mikä se lopputulos on kirkkaudessa tai sitten tässä elämässä, jos me täällä säilytämme tämän henken. Minusta tuntuu, että me olemme aika heikoille, jos me emme loppuun saakka ole vahvoja, että vaikka kiellämme, että voisimme muutaman kuukauden elää pitemmällä. Että siksi, ystävät, niin otetaanpa oikein tämä sana vakavasti ja pohditaan siitä ja rukoillaan Jumala, että Herra, tämän kaiken törjyn keskellä pidä meidät sinun sanallesi kuuliaisena, äläkä anna pyhän henkesi jättää meitä. Että meistä ei tulisi näitä 5 tyhmää neitsyttä, joille kävi näin, että kun pyhä henki ei enää ollut matkavarusteena, niin ulos jääminen oli varmaa. Heille sanottiin vielä näin, että me en ole koskaan teitä tuntenut. Että se uskon elämäkin, mikä heillä oli jonkunlaisena ollut siinä alkuelämässä, sekin oli kokonaan unohdettu, että häntä ei enää muistettu, että he ovat joskus olleet. Tämä Jumalan talouspolitiikka on niin ihmeellistä, että sitä ei voi muuta kuin suurin silmin katsoa, mutta uskotaan siihen, mitä siellä sanotaan. Sana on varma ja luotettava, ja se on ainut se, joka vie perille. Sen pohjalta me voimme aina arvioida, mitä meidän tulee tehdä ja mitä heittää tekemättä. Jos meillä ei sana ole, me olemme täysin tuuliajolla. Kaikki on pelkkää mutujuttua. Tämmöisiä ajatuksia nyt tuli tässä nyt tähän näin.